Minähän olen käskenyt sinua, ole vahva ja rohkea. Älä pelkää äläkä lannistu, sillä Herra, sinun Jumalasi, on kanssasi, missä ikinä kuljetkin. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät katoa. Minä olen antanut teille vallan talata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään vahingoita teitä. Henki on se, joka eläväksi tekee, liha ei mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja elämä. Te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus tekee teistä vapaita. Jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Vanha on kadonnut, katso, uusi on tullut tilalle. Me hajotamme mahtipontiset rakennelmat ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan, ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Olen varma siitä, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, vie sen päätökseen Kristuksen Jeesuksen päivään mennessä. Veljet, en katso sitä vielä saavuttaneeni, mutta yhden asian teen, unohdan sen, mikä on takanapäin, ja kurotan sitä kohti, mikä on edessä. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ja minä kuulin suuren äänen taivaassa sanovan, nyt on tullut pelastus ja voima ja meidän Jumalamme valtakunta ja hänen voideltunsa valta, sillä meidän veljemme syyttäjä, joka yöt ja päivät syytti heitä meidän Jumalamme edessä, on heitetty ulos. Ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta, eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen.